Kato, naapuriukko. Mitä mies puuhaa? Tätä mie pumppailin tässä näin ilmaa vähän renkäisiin, niin saa ilmaa. Mutta tätä, mulla on tässä tällainen keväthuolto menossa ylipäätään. Sä oot tämmösen pelihomman. Joo, tää on aika kallis peli, et paras mitä kaupasta löytyy. Ihan näpsäkkä. Rupeeks täällä jo kunnossa? Joo, on tää muuten ihan kunnossa, mut jarrut pitäis varmaan tsekata. Mitäs te testata? Kyllä ne ois aika hyvä testata. Joo, älä saatana, tässä rupea testailla. Kato, mä tien paikan, mihin mennään testaamaan. Okay. Se on ihan tossa lähellä, se on jarrujen testaus paikka. No okei. Okay. Kato, naapuri Esko menee siellä. Kato, joo, se on ostanut uudet Pemar. Juus auto tuli. Ei jumma. Aika nätti peli kyllä. Oh. Mut joo, hei. Jos sulla on joku sellainen mesta, niin käydään ihmeessä kokeilemaan. Käydään. Kiitos. Hyppä pyöräselkään lähettä. Kiitti. Joo, ei kyllä mä jäsen, mä voin ottaa tänne. Joo, tässä. Kiittikö on näin kivoja naapureja? Ei mitään. Tule. Joo, näin kyllä. Okei. Tällainen paikkasi. Okei. Tästä mun olisi tarkoitus mennä. Tästä pitäisi mennä. Ei me tästä voi mennä. Ohjeen mukaisesti. Eikä tässä muuten tuota kylttiä ole. Ei niin. Me tästä voi mennä. Tää ei. Joo. Ei. No kyllä. Tätä tosta menet. Mä en tiedä, pelittääks nää jarrut yhtään. No sitä varten me ollaan täällä. Tullaan testailemaan tultiin. Okei. Niin tästä menet ja sit vähän kokeilet niitä jarruja, miten joo, toimii. Ja jos ei toimi, niin sitten no korjaillaan. Mie luotan sinua ihan täysin no tästä. Niin, sitä vartenhan mä nyt lähdin sun mukaan. Aivan. Testaile. Mä voin vähän tönästä sulle vauhtia. Jos tekkäsit vähän vauhtia mulle, niin sitten vauhtia. Mä laitan vaan sun takkoon maahan. Ja ihan toimii nää jarrut. No onneksi lähdettiin testailemaan. Vähän kaatusin tossa noin. Jep. Ei se mitään. Auttasin, mutta vaimo laittoi äsken viesti. Jaa. Ruoka on valmis. Palaillaan, moro! Jalka on vähän sattunut, kiitos tästä. Muista korjata ne jarrut. Kiitos hei tästä vielä.